Siunausta. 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 Voi itkulehde sun tempauksias. Mä sanoin sulle, että kyllä Laitalan poika aina keinot keksii. Siunau. Seppo, hei. Pistä nuo mursuviikset piiloon, ettei me jäädä heti kiinni. No pidä sinä vaan huoli siitä, ettei ne sun kirveellä veistetyt silloin poskiseen. Siunausta. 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 Eikö me voitais vaan etsiä se Liisa? Mä oon kyllästynyt kekkaloimaan näissä kamppeissa. Miten niin? Mä alan just vähän viihtyä näissä. Just joo. Ismo, tässä tilassa me ollaan käyty jo. Siunausta. Siunausta. Mua alkaa pikkuhiljaa kyllästyttää tää roolileikki. Jos ei sitä Liisaa rupea löytymään, niin annetaan sitten olla. Seppo, rauhoitu nyt. Kyllähän sä ymmärrät, että mun täytyy tietää, mitä mun rakkaampani touhua. No minä tiedän jo, se leikkii piilosta. Muuten me oltais löydetty se jo. Hei, jospa Liisa on vetäytynyt jonnekin mietiskelemään ja rukoilemaan. Jos se tosiaan on saanut jonkun uskonnollisen herätyksen. Joo, se rahakassio anekauppaa varten. Sen naisen pahattiot vaatikin melkoisen summan käteistä. Seppo, minä kun luulin, että sinä olit jo hyväksynyt Liisan ja antanut sen menneisyyden anteeksi. No niinhän mä olinkin, mutta Italian matka suomalaiseen luostariin tuntui vähän epäilyttävältä. Liisa on syytön, kunnes toisin todistetaan.